Kolmas televisio, City-lehti ja Radio Booking. Viralliset Jambore-yhteistyökumppanit Primula ja Eastway. Thank you, Jamboree. Hei, tule mukaan vaan! Voi ei, Toni. Näytämme niille tämän runsaan kelloks Frostin saamiaisen jälkeen. Hurjan hyvä! Pelitiikeri tuo ja näytä taitosi nuo. Kelloks Frostis maulla. Pelitiikerin tuo. Intuot! Ykakone vikuus on hauskuus uus. Kulkee kädessä, lentää ilmassa, mukana menossa, kotona koulussa. Kuus kuin kuume. Uus kuus, joukuus, catch the kuus. Koko kesän isoja eirikuvia, jopa 70% alennuksella. Ja kesäkisassa voit voittaa Suzuki Vitaran. Tuo nyt filmisi eirikuva valokuvausliikkeeseen. Raviväki juhlii elokuun 15. ja 16. kuninkuusraveissa Vermossa. Juhlantekijänä on Suomen hevonen. Vermon juhlakuninkuusravit 15. ja 16.8. Tervetuloa! Hauskat asiat tulevat taas. Hobby Hall ja uusi kuvasto. Get together. Say hello with a Coca-Cola. Say can't beat the feeling. We've been going to high schools to see what everyone thinks of new Clear Stick from Clearasil. So you use this on your pimples? Yes and no. You use it on pimples and all over your face to help prevent new ones. Whoa, this feels like it gets under your skin. Yeah, where pimples start. So I stick it on, and I won't get stuck with pimples? Excuse me? It gets under your skin to help prevent new pimples. Works. Oh. New Clearasil Clear Stick gets to the problems before they get to you. Just use it. Anttila Olympia-uutinen. Nyt kesäkuvat vain markan kappale. Anttilasta. Man!